Sitten arvostelu numerolle 27. Tässä on myös koira, joka pitäisi olla keskittyneempi ja rauhallisempi suorittaessaan liikkeitä. Se tuppaa pitämään ääntä tai useammassa suorituksessa. Vapaana seuraaminen, koira seuraa tiiviisti, se hiukan estää ohjaajan kulkemisen ja se pitää ääntä koko ajan ja sen pitäisi kulkea kaikilla 4 jalalla. Suoritus on tyydyttävä. Liikkeestä istuminen, valmistava osa on tiivis ja tarkkaavainen. Tässä se hiukan edistää, mutta annetaan tehostettu käsky ja se menee hitaasti istumaan. Suoritus on hyvä. Juoksusta liikkeestä maahanmeno ja luoksetulo. Tässä valmistava osa on kunnossa, sillä on vielä nopea maahanmeno, sillä on nopea luoksetulo, sivulle siirtyy suoraan, se on erittäin hyvä. Juoksusta seisomaan jääminen, tässä valmistava osa on kunnossa. Se pysähtyy, mutta se ottaa vielä askeleen sen jälkeen, sillä on vielä nopea luoksetulo ja sivulle siirtyy suoraan, suoritus erittäin hyvä. Tasamaa nouto. Tässä koira on levoton alkuvaiheessaan. Se hakee voimakkaasti, mutta se pitää sitten ääntä vielä luovutuksessa, mutta vielä erittäin hyvä. Hyppynouto. Tässä koira myöskin on levoton alkuvaiheessaan. Se suorittaa voimakkaan hypyn. Sen pitää pitää rauhallisemmin kapulasta ja myöskin tässä niin koira pyrkii pitämään ääntä. Se on erittäin hyvä. Estenouto. Myöskin tässä koira pitää olla lähtötilanteessa rauhallisempi, odottaa käskyä. Se suorittaa voimakkaasti telineen, suoritus erittäin hyvä. Eteen lähettäminen, maahanmeno. Tässä kanssa alkuvaiheessaan koiran pitää olla keskittyneempi. Sillä on määrätietoinen eteenmeno, mutta se joudutaan antamaan 2 käskyä. Suoritus on tyydyttävä. Paikalla häiriön alaisena koira liikkuu siellä ja on levoton koko suorituksen ajan. Suoritus on puutteellinen. Tänään hyvä 83.